Joo, siis olen Tiina Sandberg, SKP:n Uudenmaan piirisihteeri. Ihan siis palkkaa nauttiva kommunisti. Ammattivallankumouksellinen siis määritelmällisesti. En aio teille kertoa, että miten järjestetään teltta torille ja mikä on paras mallinen teltta tai mitään muutakaan tällaista. Vaan puhun siitä, että miten on syytä miettiä teoriaa ja miten teoriaa pitää käyttää työkaluna silloin, kun halutaan saada aikaan vaikuttavaa toimintaa. Mun teesini on se, että jos ei yhtään hallitse teoriaa, niin joutuu hapuilemaan tosi paljon turhaa. Tulee tehneeksi asioita, jotka ei välttämättä sitten todellakaan mene sinne suoraan päämäärään, vaan lähtee sivupoluille. Ja etenkin tällaisena aikana, jolloin juuri oikeisto hegemonia on hyvin vahva, niin jos ymmärtää sen rakenteen, mikä siellä pohjalla taloudellisesti vaikuttaa, niin on huomattavasti helpompi argumentoida asioita niin, että pystyy kääntämään ikään kuin näitä vallitsevia oletuksia päälaelleen, pystyy rikkomaan niitä ennakkoajatuksia siitä, miten asiat voisivat olla tai miten niiden tulee olla, koska juuri siitä lähtee se hegemonian rikkominen. No, tässä on mulla kolmisen tuommoista tavallaan osaa. Aluksi aloitan siitä, kun nyt sattumoisin tulee tai on tullut kuluneeksi 100 vuotta Suomen sisällissodasta. Ja me ollaan täällä Hauholla, tuossa Alvetulassa, mitä tästä olisi 10 kilometriä matkaa, on käyty niin kuin erittäin veriset taistelut, joissa on niin kuin monta toveria aikanaan kuollut. Ja yllättävän usein kuulee, että kommunistienkin piirissä ikään kuin haikaillaan sitä, että oli se sentään kunnon menu, että lähdettiin haastamaan valtiossa niin kuin oikein kunnolla sitä valtaa, tartuttiin aseisiin. Ja nähdään, että aseisiin tarttuminen olisi ikään kuin kaikkein suurinta ja tehokkainta vallan käyttöä, mitä valtiossa voi käyttää. Ja itse väitän, että se ei sitä ole. Mulla on nyt ollut aikaa vähän lueskella Gandhin ajatuksia. Gandhiahan kaikki aina ensimmäisenä ajattelee, että se on semmoinen pieni, rillipäinen mies, joka istui jossain suurin piirtein pylväs pyhimyksenä, eikä tehnyt oikeastaan mitään, mutta sai silti vähän niin kuin tekemään vallankumousta verettömästi, mutta ihan vaan silleen peace and love -meiningillä. No, tämähän ei pidä siis paikkaansa ollenkaan. Gandhi oli hyvin perillä siitä, että miten luodaan strategioita, oli pohtinut tarkasti erilaisia vallankäytön muotoja ja sitä, miten oikeasti yhteiskunnassa voidaan muuttaa asioita. Ja kun hän vähän aikaa oli laskenut, niin huomasi heti, että ei ole mitään mahdollisuuksia lähteä sillä väkivaltaisella keinolla vastustamaan, koska jos käyttää väkivaltaa, niin pitää olla suurin piirtein Yhdysvallat, joka tietää, että sillä on varmasti kaikkein eniten aseita ja että sillä on ihan totaalinen ylivoima. Silloin on järkevää olla se, joka hyökkää ensin. Pystyy myös puolustautumaan. Mutta Gandhi kuitenkin oli sitä mieltä, että asioihin pitää vaikuttaa. Joten kun hän tätä pohti, niin hän tuli siihen tulokseen, että tämä väkivallattomuus on ainoa toimiva vaihtoehto. Ja se on hyvin pitkälti sitä samalla tavalla kuin tässä äsken puhuttiin hegemoniasta. Gandhilta en ainakaan löytänyt mitään viittausta siihen, että hän olisi ajatellut missään vaiheessa mitään niin kuin, hegemoniaan päinkään, saattaa olla, että joskus on ajatellutkin. Mutta se ajatus siitä, miten hän ajattelee, että valtiossa muutetaan asioita, niin sopii hyvin hegemoniateoriaan. Eli hän ajatteli, että pitää olla suuri joukko ihmisiä, jotka tietää sen päämäärän, mihin mennään, on täysin valmis sitoutumaan siihen ja täysin valmis sitoutumaan väkivallattomuuteen. Jopa siinä asti, että on valmis uhraamaan itsensä. Ja hän siis ajatteli, että nämä tottelemattomat voivat vastustaa epäreiluja lakeja ja käytäntöjä, joita yhteiskunnassa vallitsee, ihan periaatteessa riippumatta siitä, että mitä epäkohtaa halutaan käyttää, niin vastaan halutaan käydä, niin, että he vaan kerta kaikkiaan kieltäytyvät tottelemasta. He eivät tottele.
Eli tänä päivänä tätä voisi käyttää vaikka aktiivimallista niin, että kaikki Suomen 100 000 työttömät vaan kerta kaikkiaan jättäisivät täyttämättä aktiivimallilain vaatimukset. Ja jos niin kuin monta 100 000 ihmistä yksinkertaisesti ei tottele, niin valtiolle syntyy ongelma. Se just johtuu just tästä, mikä mainittiin tuossa äsken hegemoniasta. Eli silloin ei ole olemassa enää sitä suostumista, jota ihmiset vapaaehtoisesti tai pakotettuina antavat sen suostumuksen. Eli suostuvat vaikkapa noudattamaan aktiivimallia. Mutta sitten kun he sanoo, että ei käy, meistä kukaan ei noudata tätä aktiivimallia tai riittävän moni ei noudata sitä, niin sen jälkeen Sipilä ei oikein voi tehdä mitään, koska ei sellaista ihmistä voi ampuakaan, joka sanoo, että minä nyt vaan en mene sinne töihin tai minä en suostu tähän teidän peliin lähtemään mukaan. Muutamia sanktioita varmaan tulisi jonkun verran. Saattaisi jopa joku vartijana keksiä, että joku pääjehu, joka tätä organisoi, niin haastetaan jollain perusteella oikeuteen. Mutta oikein mitään muuta ei voisi tehdä, jolloin syntyisi tilanne, jossa Sipilän olisi pakko sanoa, että aktiivimalli kaatui, koska sitä ei noudatettu. No, tähän liittyy sitten se, että kun taistellaan tästä hegemoniasta ja siitä, että mihin ihmiset on suostuvaisia tai mitä he ajattelee, että mitkä on ne toiminnan rajat olemassa, niin oikeastaan voisi ehkä helpommin muotoilla tämän hegemonian niin, että silloin taistellaan, tai nykypäivän sanoilla taistellaan mielipidejohtajuudesta. Eli tämän päivän ihmiset saa hirvittävän paljon informaatiota, joka on keskenään ristiriitaista, ei sillä tavalla niin kuin millään tavalla varsinaisesti suodatettua, vaikka toki oikeistolla on parhaat kanavat ja parhaat keinot käyttää niitä hyväksi. Mutta joka tapauksessa, jos tulee ihmisiä, jotka alkavat esiintyä toisenlaisten mielipiteiden tällaisina äänitorvia, eli joku alkaa vastustaa aktiivisesti vallitsevia käsityksiä ja tekee sen hyvin, niin siitä kiinnostutaan. Zizek on semmoinen mainio esimerkki tästä, että voi olla populääri marksilainen, vasemmistolainen ja saada paljon julkisuutta ja kiinnostusta aina, kun sanoo mitä tahansa. Mun mielestä välillä hieman tyhmiäkin juttuja, mutta joka tapauksessa hän puhuu kapitalismia vastaan yleensä, joten minusta se on positiivista. Ja jotain vastaavaa olisi myös hyvä saada käytännön tasolla. Ja tällainenhän ei siis tapahdu vahingossa, vaan se vaatii sitä aktiivista työtä. Et pitää olla paitsi ihminen, jolla on karismaa ja sitä esiintymiskykyä ja muuta, niin se ei riitä, jos sieltä puuttuu se ymmärrys siitä, että mitä täällä yhteiskunnassa todella tapahtuu. Mikäänhän ei ole sen kamalampaa kuin, että just on katsonut vaikka telkkarista, kun joku puhuu todella järkeviä ja sitten niin kuin viime hetkellä kompastuu totaalisesti, niin sitten tulee tosi pahat fiilikset. Eli silloin, jos niin kuin aikoo mennä kertomaan, että miten asioiden tulisi olla, miten kommunistit ne näkee, niin todellakin tarvitsee hiukan sitä teoriaa sinne tuekseen. Koska muuten tulee helposti sortuneeksi esimerkiksi vaan olemaan arvoliberaali ilman, että siinä on nämä rakenteet mukana. Ja silloin tavallaan hämärtyy se, että mistä esimerkiksi niin kuin, no, vaikka seksuaalivähemmistöjen oikeuksia puolustava Pride, niin mistä siinä oikeastaan taistellaan? Et siinä ei taistella siitä, että saako joku kulkea ulkona pukeutuneena miten haluaa tai muuten niin kuin viettää hipsterielämää telkkaritähtinä, vaan siinä puhutaan ihan oikeasti siitä, että miten tällaisia vähemmistöryhmiä voidaan syrjiä, miten niiden asemaa voidaan heikentää ja miten se on yksi tapa, millä päästään ihmisten väliin niin, että saadaan yhdet ryhmät ihmisiä toisia vastaan. Jos me ei ymmärretä, että meidän pitää olla niitä tahoja, jotka laittaa niitä ihmisiä takaisin yhteen ja yhteiseen rintamaan ja luo niille yhteistä keskustelua, niin kuka sitten? Ja sitten toi kolmantena vielä siitä, että maailmassa ja valtiossa on erilaisia työskentelyn tasoja ja paikkoja kommunistille olemassa todella paljon. Ja niissä tehdään vähän erilaisia asioita. Ja
silloin juuri tämä esimerkiksi tämä päämäärä on hyvä pitää, mihin aikaisemmin tultiin kirkkaana mielessä. Koska toi samaan aikaan pitää valtiossa työskennellä sekä esimerkiksi parlamentissa että kaduilla. Ne eivät ole vaihtoehtoisia, niin kuin aika usein kuulee, että varsinkin jos puhutaan henkilön kanssa, joka on todella innostunut puoluepolitiikasta, niin silloin hän näkee, että siellä parlamentissa, kun me istumme siellä salissa ja keskustelemme, äänestämme ja päätämme, niin asiat tapahtuvat. Mutta näin asia ei oikeasti ole, koska toi valtaa valtiossa käytetään myös siellä kaduilla. Ja sitä käytetään samaan aikaan kuin parlamentissa. Ja juuri nämä joukkoliikkeet on hieno osoitus siitä, miten kaduilta tuleva valta pakottaa parlamenttia tekemään asioita. Siis hyvin harvoin tapahtuu asioita niin, että siellä eduskunnassa oikeasti vain joku keksii jotain ja sitten se tehdään. Vaan itse asiassa nämä ajatukset, käsiteltävät lait ja uudistukset tulee sieltä kaduilta. Katujen paine tuo ne sinne, tai sitten pääoman paine tuo, jos on kyseessä oikeistolaisia aloitteita. Ja sitten eduskunta reagoi niihin. Niillä on valta päättää siitä, että miten ne reagoi siihen tilanteeseen, mutta se tilanne ja paine luodaan sieltä parlamentin ulkopuolelta. Ja miten sitten voi luoda sellaista painetta? No, nyt sellainen ansioitunut toveri kuin Otto Ville Kuusinen aikoinaan sanoi hyvin viisaasti. Eli hän määritteli, että jokaisella kommunistilla pitää olla 10 hyvää kaveria. Sellaista, jotka kuuntelee, mitä se kommunisti sanoo, joiden kanssa tämä kommunisti voi lähteä tekemään yhteistyötä ja saada asioita aikaan. Saada tietoja, saada palveluksia, kaikilla mahdollisilla tavoilla vaikuttaa ja toimia. Jos kommunisti on yksin ja sieltä puuttuu nämä 10 yhteyttä, niin se ei käytännössä saa mitään aikaa. Mutta sitten kun se hankkii ne 10 kaveria siihen ympärille, siis ei-kommunisteja, sitten tietenkin hänellä on myös suuri puolue ja vaikka mitä siellä muuten tukenaan, mutta hänen pitää tuntea 10 tyyppiä, jotka eivät ole kommunisteja, ja lähteä käyttämään heitä avukseen taistelussa, jossa todellakin teoria ja käytäntö pitää yhdistää. Koska teoria on vain työkalu, jolla pystytään ohjaamaan toimimista, jolla pystytään hahmottamaan maailmaa. Mutta ihmisten kanssa toimimisessa taas tarvitaan vuorovaikutusta ja tunnetaitoja. Ihmisten kanssa yleensä, muiden kuin kommunistien, on aika turhaa keskustella teoriasta. Ihmisiä ei kiinnosta teoria. Niitä kiinnostaa se, että ne pääsee vuorovaikutukseen jonkun toisen ihmisen kanssa. Ne voivat keskustella sen kanssa ja ne kokevat, että tämän ihmisen kanssa me voidaan yhdessä tehdä jotain, joka vie meitä lähemmäs jotain päämäärää, jonka me yhdessä olemme asettaneet. Ja tällä tavalla pystytään luomaan muutosta ja esimerkiksi näitä joukkoliikkeitä. Ja viimeksi haluan sanoa vielä tuosta aktiivimallista, että siinähän nimenomaan sen vastustamisessa on edetty tällä tavalla, kun on tässä yrittänyt kuvailla. Eli siinä on ensin luotu pohjalle erilaisia joukkoliikkeitä, esimerkiksi joukkovoima, jossa itse on ollut tosi aktiivinen, köyhien liikkeitä ja muita tällaisia, jotka ovat löyhästi verkottuneet keskenään. Luoneet sellaisen maaperän, jossa jo tiedettiin etukäteen odottaa, että se aktiivimalliesitys on tulossa. Tiedettiin siitä, yritettiin vastustaa sitä jo etukäteen, tiedotettiin, alettiin ottaa yhteyttä mediaan, kansanedustajiin, ministereihin. Oltiin selvillä siitä, mitä on tapahtumassa. Ja sitten kun siihen pohjaan tipahti se siemen, joka tässä tapauksessa oli nyt sitten tämä kansalaisaloite, jonka Luoma ja Rasine sitten yhdessä päätyivät tekemään. Molemmat halusivat ensin tehdä omat, mutta onneksi saatiin sitten ne tekemään vain yksi, koska se helpotti asioita huomattavan paljon. Ja sitten myös onnistuttiin pääsemään sillä ajatuksella, joka oli tietenkin ovelasti ajateltu sieltä eduskunnan puolelta tai etenkin hallituksen puolelta, että tehdään tämä päätös just ennen joulua, jotta sitten me voidaan kaikki lähteä lomille, kaikki paistaa kinkkua, saa lahjoja ja sitten uuden vuoden jälkeen ne on unohtaneet koko jutun. Mutta tässä kohtaa tuli just tämä median rooli, että mediahan ei toimi näin. Media tuottaa sisältöä joka ainoa päivä.
Ja on aika tylsää joulun alla näyttää vaan ohjelmia siitä, miten kinkku paistuu uunissa. Jotain muuta pitää olla. Ja kun kaikki poliitikot oli lähteneet pois, niin lavalle pääsi astumaan juuri ne henkilöt, jotka vastusti tätä aktiivimallia. Ja he saivatkin silloin tämän medianäkyvyyden ja pystyivät käyttämään sitä hyväkseen. Ja niin kuin voitte katsoa sieltä aloitteen sivulta, niin se teki välittömän piikin sinne kannatusilmoituksi. Eli tässä aktiivimallissa todellakin niin kuin voidaan nähdä, että miten joukkoliike saa määrätietoisella työllä, mutta hieman sattumaa ja onnea mukana ollessaan, niin todella dramaattisen vaikutuksen. Ja se on myös todellakin merkittävää, että siellä torilla oli, siis mä en nähnyt siellä torilla juurikaan työttömiä, mä näin siellä työssä olevia ihmisiä, jotka nimenomaan olivat solidaarisia työttömille. Ja aivan niin kuin Aimo tuossa aikaisemmin totesi, niin se on todellakin niin kuin merkittävää ja poikkeuksellista. Koska me eletään sellaisessa maailmassa, jossa tämän aktiivimallin tarkoitus itse asiassa, väitän, ei ole se, että saadaan leikkauksia aikaan valtion budjetista. Niitäkin toki siinä tulee. Mutta se, mikä siinä kaikkein tärkeintä on se, että saadaan työttömät sellaiseen asemaan, että näytetään, että ne oikeasti eivät ole aktiivisia, koska se on tavallaan siihen koko malliin sisään kirjoitettu. Ja lisäksi luodaan sellainen peli, jota työtön ei voi voittaa. Ja sitten sen jälkeen voidaan sanoa, että eihän ne työttömät edes tätä 18 tuntia pystyneet tekemään. Siinä taas näette, miten huonoja ne työttömät on. Eli aktiivimalli on oikeiston projekti, jolla ne luovat itselleen lisää hegemoniaa, lisää valtaa. Mutta ei anneta niiden ottaa sitä, vaan pistetään hanttiin ja kaadetaan aktiivimalli. Kiitos. Thank you.